Tiedätkö kukaan, mistä tämä on tehty? Sä puhuit niistä säristä, niin eikö tämä ole entisaikainen semmonen kalojen rasi, ja mä oon vaan tehnyt kaksi reikää tuohon. Kun pantiin kellarin säilöön, vaan kun voitako siinä säilöttiin, tämä kansi oli niinku irti. Kai sitä nyt täälläkin on käytetty. Kuulkaa korpeimme kuiskintaa, ylhien järvien loiskintaa. Eihänpä mainetta mainivat nuo, koskien ärjet ja surkeat tuo. Meidän on vapautta vaaraton nää, meidän on laulun lahtien pää. Meille myös kevät. Tiedätkö, että Tykkyräisellä lähtee plus suoraan perseen. Eli se tarkoitti, että se on sitä alkuperäistä roots-musiikkia, eli juuret-musiikkia. Niin. Ei sitä aina tarvi olla se Jari Sillanpää. Pääasia, että itsellä on hauskaa. Tätä mä oon sanonut noille nuorillekin ja masentuneille ihmisille, että ei kannata välittää, mitä ne muut sanoo, kun ei pysty sitä paremmin tekemään. Joo. Niin. Pannaanko tuosta tommonen, onko tätä kovia leipon pullaa? Munkkia vallan. Munkkia? Mitä, että on korvapuustia? Se kävi korvaa. Ootko muuten saanut emänältä korvapuustia? Nykyään ei, kun hän maksaa tuolla TK:lla eikä enää ole juuri tajunnut. Nyt on helpottanut. Emäntää helpottanut vai sua? Minä luulen, että se on vähän kumpattaa. No niin. Sen takia tässä ollaan. Justi.